tai tapahtuu hirveitä! Tuu sisään. Ei mulla ole mitään ongelmaa. Anteeksi! Mä häiritsen sua näin myöhään, mutta... Maarit Salin on vanha juoppo. Käy istumaan. Se kyllä suoraan sanoen kuulostit puhelimessa aika kummalliselta. Mitä on tapahtunut? Meinasin tuossa tappaa. Hirsikka, tomaatti, mozzarella, salaatti. Mitä? Tyttö, nyt hiljaa. Miksi? Tässä teillä on ilmanen tiskikoneen täyttäjä suoraan laitella leipomasta. Mutta viimeinen niitti oli se, kun Seppo jatkoi ja syytti mua siitä, että mä olisin mukaan varastanut mopoauton. Et sä missään työnhaussa ollut. Sä tapasit kuitenkin Ossin. Mikä ei siis pitänyt paikkansa. Miten se Paula keksiikin jotain noin sairasta? Mutta kun mun läheisimmät ihmiset intiimissä konttorissa vähän puuhastellaan. Tehdä mitään. Hypätä Homoja. alas. Vähän eteen. Mä seisoin jo siinä kaiteella. Paula piti sitä ihan hyvänä juttuna. Ismo sua. Että sen takia mä sulle soitin. Hei, nyt me puhutaan oikein kunnolla. Mä laitan sulle sängyn tähän sohvalle ja se jää tänne yöksi. Voi helvetti! Hurjaa, että Seppo ja Tanja syytti sua sillä tavalla ilman todisteita. No joo. Mietin vaan sitä, että mitä Tanja mahtaa ajatella, jos sen työntekijällä on HIV. Mitä sä tässä niin kiinnostuneena luet? Jotain heppajuttujakaan. Mutta se on ihan musta itsestä kiinni, kääntyykö mun elämässä putket. Homejuusto, tukkukuorma. Kiitos vaan yöpaikasta. Kuule Ismo, nyt ruvetaan ryppäämään yhdessä. Voi kuule, kun viinajuonissa tulee niin hyvää olo ja asiat loistaa paremmin. Tää enhän mä nyt vois sun se roikkua. No, jos sohva vaan kelpaa, niin et varmaan ole tiellä. Mut sulla on kyrpä kesken. Karihan ramppaa täällä jatkuvasti. No eihän se ryppäämään. Kanssa täytyy muutenkin sopia, että se on täällä silloin, kun me ei olla. Vittu.